No niin, katsotaan kierrätystä sitten muutamalla sanalla. Ja tämä on itse asiassa sellainen aihealue, mikä on tosi tärkeä tänä päivänä. Ja se on vaan niin kasvanut ja se merkitys on korostunut. Ja ensinnäkin niin hyvä lähteä liikkeelle termistä, eli kierrätettävä ja kierrätetty. Ja Menee usein sekaisin. menee sekaisin. Ja niin menee meilläkin, kun puhutaan, niin se on kierrätettävä, se on kierrätettävä. Ja muistakaa, että jos se on kierrätetty, niin se ei ole välttämättä kierrätettävä. Ja jos se on kierrätettävä, niin se ei ole sitten välttämättä kierrätetty. Nyt on jo kaikki sekaisin. Mutta siis joka tapauksessa lähtökohta, eli kierrätettävä tarkoittaa sitä, ja jos me oikein määritellään, niin se tarkoittaa, että se kuluttaja se pystyy sen helpolla tuottamaan sinne kierrätysjärjestelmään. Eli se on helposti kerättävissä. Se on niin kuin lajiteltavissa siinä, ja kuluttaja pystyy sen tekemään. Se on helppo sitten käsitellä, erotella niissä käsittelylaitoksissa ja tuottaa sitten eteenpäin siihen prosessiin, mikä sitten varmistaa, että siitä tehdään uutta raaka-ainetta. Ja jotta se olisi se kierrätettävä termi täydellinen, niin siitä pitää pystyä sitten myös tuottamaan jotain uutta tuotetta, joko uutta pakkausmateriaalia tai sitten jonkin toiseen käyttöön. Se, että jos se päätyy sitten energiaksi, eli polttoon sen kierrätysprosessin jälkeen, niin se on sitten se ei ole täydellinen. Silloin niin kuin, ainakaan meidän termistön mukaan niin ei voida puhua kierrätettävästä. No sitten taas kierrätetty. Eli se tarkoittaa silloin sitä, että se pakkaus pitää sisällään jo kierrätettyä materiaalia. Ja niin kuin Tommi tuossa mainitti, niin se kierrätetty materiaali voi olla kuluttajalta kierrätetty tai se voi olla sitten teollisesta prosessista kierrätetty, että PCR tai pirriä. Ja täällä hei muuten sitten jälleen tuo QR-koodi, niin käykää ihmeessä klikkaamassa ja pääsette siitä sitten pikkusen pintaa syvemmälle tämän kierrätyksen ytimeen. No se pakkauksen kierrätys, niin kuin tuossa purettiin vielä kertaallensa auki ja hiukan syvemmälle, niin se vaatii, että se järjestelmät on siinä maassa kunnossa. Ja EUhan tulee edellyttämään tulevaisuudessa, että pakkaukset on kierrätettäviä 2030 ja ne pitää olla suunniteltu kierrätettäviksi, eli ne pitää olla siten raaka-aineet valittu ja muutenkin se kombinaatio tehty, jotta se kuluttaja pystyy sen kierrättämään. Se, että onko se jokaisessa EU-maassa mahdollista, niin sitähän ei vielä pystytä sanomaan, mutta se, että niin kuin Suomessa kun ollaan, niin kannattaa tarkkaan miettiä, että mitä me valitaan täällä, jotta se pystytään täällä Suomessa ja Suomen järjestelmillä sitten kierrättämään. Niin. Eli se maakohtainen ero on hyvä ottaa huomioon. Se lajittelu, että se on helppo, kuluttaja tietää, mihin jaevirtaan hän tämän laittaa. Jos siellä on niin kuin kahta materiaalia, on sitten helposti eroteltavissa toisistaan ja siitä on hyvät ohjeet, silloin niin kuin tällainen kombimateriaali toimii ja on erinomainen. Mutta sitten käytännössä niin pyritään suosimaan monomateriaaleja. Eli silloin kun me mennään niin kuin yhdellä ja samalla materiaalipohjalla, niin silloin me voidaan olla varmoja siitä, että se oikeasti päätyy sitten kokonaisuudessaan eteenpäin. Ja se menee hyötykäyttöön. Siitä on muuten meillä myös esimerkki tuolla tuonnepäin.